Mulla on tänään aiheena itse asiassa hyvin paljon samoilla linjoilla, missä tässä veli Toni oli. Ja, sen verran haluan pohjustaa tätä aihetta. Tänään haluan siis mennä Matteuksen evankeliumia lopun aikoihin, lukuun 24. Sen verran haluan pohjustaa tätä aihetta, että tämä aihe ei tullut mun sydämelle. Ei ole tullut koronan myötä, ei ole tullut Ukrainan sodan myötä, vaan Jumala antoi tämän aiheen vahvasti mun sydämelle jo useampia vuosia sitten ennen koronaa. Ja mä oon kokenut niin, jos nyt voi sanoa, melkein jopa pakottavaa tarvetta siellä, missä Jumala on avannut mulle ovia sanan opettamiseen ja julistamiseen, niin kokenut, että mun täytyy myös opettaa lopunajoista, julistaa lopunajoista. Ja itse asiassa mun täytyy tulla, piti tulla tänne jo tuossa, milloin se viime kerralla oli, kun mä tulin tänne raamatukouluun, niin mun tuli, piti jo silloin tulla tänne opettamaan sunnuntaina. Ja, ja siinä tuli kuitenkin sitten suunnitelmien muutos ja se peruuntui. Ja mulla jo silloin oli sydämellä se, että tämä on se, mistä mun täytyy nyt saarnata. Sama aikaan tämä on ollut semmoinen aihe mulle, mistä mä, jos ei nyt kaikkein vähiten, niin en hirveän mielelläni tahtoisi opettaa saarnata, koska tämä on aika raskas aihe myös. Tämä ei ole välttämättä kaikkein mieluisinta kuulla sekä itselle että varmastikaan teille. Ja Silloin kun meillä peruuntui se sunnuntai, niin minä itse hua, no ei tarvi vähän aikaa tästä nyt sitten saarnata, mutta nyt se aika on edessä ja nyt haluan mennä sitten Matteuksen lukuun 24, josta mä tänään käyn läpi jakeet 3-14. Ja nämä on äärimmäisen tärkeät jakeet ja luvut. Ja me ymmärretään se, että kun Jeesus puhuu lopun ajoista, niin koskaan ei lopun ole ollut niin ajankohtaisia kuin ne on juuri tänä päivänä. Jokainen päivä, kun mennään eteenpäin, me tiedetään, että kaiken loppu on lähempänä. Ja sen takia koskaan ei myöskään ollut yhtä ajankohtainen kuin se on tänä päivänä. Nämä jakeet on myös äärimmäisen tärkeitä sen takia, että kun opiskelet raamatun profetioita, oli sitten kyseessä vanhan tai uuden liiton profeetat, niin kaikkien profetioiden selkäranka, profeettojen profeetta Jeesus, profetoi Matteuksen evankeliumissa, voit lukea myös tätä Luukkaan evankeliumista samoja, samoja asioita luvusta 21 tai Markuksen evankeliumista luvusta 13. Ja yksi, mikä myös hyvin vahvasti liittyy näihin on ilmestyskirjassa luku 6 näihin tapahtumiin. Mutta joka tapauksessa Jeesus antoi meille ikään kuin koko raamatun lopun aikoja koskevien profetiojen selkärangan. Ikään kuin sen, mistä kaikki lähtee mihin kaikki yhdistyy luvussa 24. Sen takia tämä on myös tärkeä luku opiskella ja käydä läpi. Ja rukouksen hengessä pyytää, että Herra avaa sanansa ja opettaa. Ennen kuin mä menen tähän, niin mä haluan vielä lyhyesti rukoilla. Kiitos rakas taivaallinen Isä, meidän Jumala, että sä oot antanut meille sanan ja sä oot antanut sen meille meidän omalla äidinkielellä. Ja mä pyydän, että sä voisit tänään, Herra, ilmestyä meille kirkkaudessa, kunniassa, armossa ja totuudessa. Ja erityisesti mä pyydän, että tämä haastava sana, ja nämä jakeet vois tulla toivon ja rohkaisun sanaksi meille kaikille. Aamen. Okei, okay, eli jos mä lähden käymään näitä, mä en nyt lue tätä. Mä en tätä kokonaan nyt aluksi, vaan mä käyn tätä jakeelta eteenpäin. Eli Matteuksen evankeliumi luku 24 ja 3. Kun Jeesus istui yksin öljymäellä, opetuslapset tulivat hänen luokseen ja kysyivät, sano meille, milloin se tapahtuu. Mikä on sinun tulemisesi ja tämän aikakauden päättymisen merkki? Ja nyt ensimmäisenä opetuslapset tulee kysymään Jeesukselta, mikä on sinun tulemisesi ja tämän aikakauden päättymisen merkki? hetkeä aikaisemmin, kun mennään lukuun 23, niin me nähdään, että täällä Jeesus on sanonut opetuslapsien kuulen Jerusalem, Jerusalem, sinä joka tapat profeetat ja kivität ne, jotka on lähetetty sinun luoksesi. Kuinka usein olenkaan halunnut koota yhteen sinun lapsesi, niin kuin Kanaemo kokoaa poikasensa siipien suojaan, mutta te ette tahtoneet tulla. Kuulkaa siis, teidän huoneenne on jäävä hylätyksi. Sillä minä sanon että teille, että tästä lähtien te ette näe minua ennen kuin sanotte, siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimessä. Ja nämä Jeesuksen sanat on nyt saanut selvästikin opetuslapset miettimään, pohtimaan, että hetkinen, että mitä Jeesus tarkoittaa. Ja niinpä ne tulee Jeesuksen luokse ja kysyy, että mikä on nyt merkkinä sinun tulemisestasi. Joka me tiedetään, että tarkoittaa Herran päivää, jolloin Herra Jeesus tulee, hän tulee noutamaan meidät ja meidät temmataan pilviin häntä vastaan. Tästä tulemisesta opetuslapset kysyy ja kysyy, että mikä on tämän aikakauden päättymisen merkki. Ja nyt mistä aikakaudesta opetuslapset kysyy ja mistä aikakaudesta Jeesus nyt ähtee meille sitten kertomaan. Hebrealaiskirjeessä, jos käännät sieltä luvun yksi, Ja sieltä jakeet yksi ja kaksi. Siellä sanotaan näin. Jumala puhui monin. Jumala puhui muinoin monesti ja monin tavoin isille profeettojen kautta. Näinä viimeisinä päivinä hän on puhunut meille pojan kautta. Sitten mä haluan ottaa vielä yhden esimerkin Johanneksen kirjeestä, ensimmäistä kirjeestä. Ja sieltä Luvusta 2 ja kestä 18. Johannes sanoo kuulijoille, lapset, nyt on viimeinen aika. Ja täällä on kreikan sana hora, josta tulee sana tunti englanniksi esimerkiksi. Eli siis Jeesus, kun hän tuli tänne maan päälle lihassa, hän toi myös mukanaan uuden aikakauden. Ja tämä aikakausi, jonka Jeesus toi, on viimeiset päivät tai viimeinen tunti, eli lopun ajat. Ja tätä aikakautta me olemme siis eläneet aina Jeesuksen tulosta ja tulemme elämään hänen toiseen tulemuksensa saakka. Ja tässä me saadaan nyt siis konteksti kaikelle sille, mitä Jeesus tulee sanomaan meille nyt edellä näissä jakeissa. Eli kaikki se tulee tapahtumaan tänä aikakautena ennen kuin hän tulee hakemaan meidät takaisin. Ennen kuin meidät temmataan pilviin häntä vastaan. Jake jaen neljä ja viisi. Jeesus vastasi heille. Anteeksi. Jeesus vastasi heille, varokaa, ettei kukaan eksytä teitä. Sillä monet tulevat minun nimessäni ja sanovat, minä olen Kristus. Ja he eksyttävät monia. Eli ensimmäinen asia, mistä Jeesus haluaa varoittaa. Tämä on mielenkiintoinen. Tämä esiintyy näissä jakeissa kaksi kertaa. Jeesus puhuu vääristä profeetoista. Ja aina silloin, kun Jeesus toistaa jonkun saman asian, tai ylipäätänsäkin, kun Raamatussa toistuu joku tietty asia, niin siihen kannattaa todella kiinnittää huomiota, sillä se on todella tärkeää. Jumala ei turhaan toista asioita. Ja Jeesus sanoo, sillä siis monet tulevat minun nimessäni ja sanovat, että minä olen Kristus ja eksyttävät monia. Kristus, niin kuin varmasti monet teistä tietää, tarkoittaa yksinkertaisesti Jumalan voideltua ihmistä tai voideltua ihmistä. Eli Jeesus sanoi, että tänä aikana, siis hänen päivistään aina siihen saakka, kun hän tulee takaisin, tulee monia, jotka esiintyvät Jumalan voideltuina ja joita ikävä kyllä myös seurakunta pitää Jumalan voitelemina. Ja jos varoittaa, varokaa näitä vääriä profeettoja. Ja jos katot esimerkiksi meidän omaa aikaa, 1900-lukua vaikka, niin itse ilman nyt sen enempiä tilastoja uskallan väittää, voin olla väärässäkin, mutta uskallan nyt silti kuitenkin väittää, että onko meillä koskaan ollut näin paljon harhaopettajia. Ne internetti on pullollaan kaikkea saastaa, kaikenlaisia oppeja, joilla ihmiset uskovat, siis ruokkivat itseään. Toiset siellä on hyvää, toiset siellä huonoa, mutta siellä on valtava määrä väärien voideltujen oppeja. Eli tämä on hyvin ajankohtaista, ja tämä on totisinta totta ollut tänä lopin, lopun aikana ja erityisesti meidän omana aikana. Semmoisen huomion haluan myös tehdä Paavalin ohjeesta Efeson seurakunnan, Efeson seurakunnan vanhimmille, apostolien teosta luvusta 20. Ollaan tilanteessa, jossa Paavali sanoo, kutsuu Efeson vanhimmat koolle, ja hän sanoo heille että nyt te ette enää minua näe, ja hän haluaa antaa heille viimeiset ohjeet. Paavali on ikään kuin tilanteessa, jossa hän tekee vielä haluaa varmistaa, että hän on varmasti antanut kaikki tarpeelliset ohjeet ja tiivistää Efesön vanhimille mikä on heidän vastuunsa ja tehtävänsä paimenina. Ja täällä sanotaan Paavali sanoo heille näin. Pitäkää siis huoli itsestänne ja koko siitä laumasta, johon pyhä henki on, teidät, johon pyhä henki on pannut teidät kaitsijoiksi paimentamaan Herran seurakuntaa, jonka hän omalla verellään on itselleen hankkinut. Minä tiedän, että lähtöni jälkeen teidän keskuudestanne tulee julmia susia, jotka eivät laumaa säästä. Eli tässä me saadaan Paavalilta tärkeä totuus, on se, että väärät opettajat eivät koskaan, ne kaikkein pahimmat eksytykset ja, ja, ja harhat eivät koskaan tule ulkopuolelta, vaan ne nousevat meidän keskuudestamme. Ja sen tähden Paavali myös vanhimmille erityisesti sanoo, että vartioikaa ja paimentakaa sitä laumaa sillä teidän keskuudesta ne nousee. Eli meidän tulee siis ymmärtää, että lopun aikoina se vaarallisimmat asiat eivät tule seurakunnan ulkopuolelta, vaan sisäpuolelta. Ja sen takia meidän tulee valvoa ja meidän tulee olla tarkkana siitä, mitä me otamme vastaan. Ja minä en tarkoita nyt, mutta tarkoitus ei täällä sanoa, että teidän pitää koko ajan kytätä, tai että täällä on mahtavat paimenet ja veljet. näin sitä halua sanoa, mutta me ymmärrämme vaan sen, että meidän keskuudesta Nousee ne kaikkein vaarallisimmat opit ja harhat. Ne eivät tule luterilaisista tai, tai helluntalaisista, vaan ne nousee meidän keskuudesta. Okei, okay. sitten jakeet 6-8. Te saatte kuulla sodan ääniä ja sanomia sodista. Mutta älkää pelästykö, näin täytyy tapahtua, mutta se ei ole vielä loppu. Kansa nousee kansaa vastaan ja valtakunta valtakuntaa vastaan. Ja monin paikoin tulee nälänhätä ja maanjäristyksiä. Mutta kaikki tämä on vasta synnytystuskien alku. Eli nyt Jeesus antaa meille neljä ajanmerkkiä, merkkiä, aikain merkkiä, jota, hän, jota uskon, että, että meidän tulee seurata. Meidän ei tule kiinnittää katsettamme niihin, vaan Kristukseen. Mutta Jeesus ei turhaa antanut meille aikaa ja merkkejä seurattavaksi, että me ymmärrettäisiin, mitä aikaa me eletään, ja jotta me varautua siihen, mitä tulee. Ja Jeesus nostaa siis esiin sodat, kansannousut, nälänhädät ja maanjäristykset. On nyt hyvinkin ajankohtainen aihe tämä sodat esimerkiksi. Mutta siis neljä asiaa, jotka Jeesus sanoi, että tulee tapahtumaan taaskin tänä viimeisenä tuntina, ennen kuin hän tulee takaisin. Ja sitten Jeesus vielä muistaa, muistuttaa kuitenkin siitä, että nämä on vasta synnytystuskien alkua. Ja Jeesus sanoo, että älkää pelästykö, eli sitä mitä Toni meille halusi jakaa ja Toni meille jakoi. Ja nyt taaskin, en tiedä sinusta, mutta itse taas uskalla väittää, että viimeisen vuosisadan aikana, joskus on itse asiassa katsonutkin ihan tilastollisesti esimerkiksi maanjäristyksiä, mutta uskalla väittää ilman tilastoja, että jokainen näistä asioista on viimeisen sadan vuoden aikana esimerkiksi lisääntynyt valtavasti. Meillä on lisääntynyt sodat, kansannousut, nälänhädät ja maanjäristykset. Ja sen takia me voidaan nyt nähdä aikain merkeistä, että Loppu on lähellä, vaikkakaan se ei ole vielä. Mutta yksi huomion arvoinen Jeesuksen sanoissa, mitä Jeesus sanoo, on, että te saatte kuulla sodan ääniä ja sanomia sodista. Ja mä itse, kun tarkastelen myös meidän omaa aikaa, niin näen vielä senkin näihin jakeiseen yhdistyvän, että koskaan aikaisemmin tuskin uskovat ovat kuulleet niin paljon näistä kaikista asioista, kun he voivat kuulla tänä päivänä. Siis kun meet kotiin tai jopa tässä voit istuessa räplätä älypuhelin tai katella vaikka sota uutisia Ukrainasta tai nälänhärästä jostain muualta ja niin edespäin. Siis koskaan me tuskin olemme kuulleet näin paljon sanomia kaikista näistä asioista. Ja minulle henkilökohtaisesti nämä on vahvoja aikaen merkkejä siitä, että Jeesuksen tulo on lähellä. Haluan vielä ottaa yhden esimerkin. Mä juttelin aikoinaan, tästä nyt on jo aikaa, vuosia, mutta yhden naisen kanssa, vähän vanhemman rouvan kanssa, joka ei edes ollut uskova. Ja hän minulle totesi sitten, että hän ei enää halua katsoa uutisia. Ja syy sen takia, koska ne on niin masentavia. Ja minkä takia ne on masentavia? Kun on jatkuvasti täynnä näitä neljää asiaa. Kansannousuja, sotia, nälänhätä ja maajäristyksiä. Okei, jakeet, ja yhdeksän. Silloin te joudutte ahdistukseen, monia teistä tapetaan, ja kaikki kansat vihaavat teitä minun nimeni tähden. Nyt tästä alkaa ainakin itselle, ne erityisen haasteelliset jakeet, ja semmoiset jakeet, mitkä ei ole kaikkein miellyttävimpiä lukea. Jeesus sanoo, että ennen hänen tulemustaan, me tulemme joutumaan ahdistukseen. Tässä on muuten myös yksi näistä profetioista, mikä itse näen, että ei ole vielä tapahtunut. Itse näen, että kaikki muut, mitä Jeesus sanoo nyt tästä, on sanonut aikaisemmin tässä, on ja tapahtuu meidän silmien alla. Mutta se, mitä Jeesus nyt sanoo, silloin te joudutte ahdistukseen tai kirjaamista teidät luovutetaan tai annetaan ahdistukseen. Monia teistä tapetaan ja kaikki, huomaa, kaikki kansat Vihaavat teitä minun nimeni tähden. Eli tulee vielä aika, jolloin tällä pallolla ei ole yhtä ainutta kansaa, jossa meillä olisi rauha. Ja nyt mä en puhu siis sodista seurakunnan ulkopuolella, vaan jossa Jumalan pyhällä seurakunnalla, Jumalan valituilla olisi rauha. Se aika tulee, se aika tulee vielä tänne Suomeenkin. Me tulemme näkemään vielä ajan, kun täällä Suomessakin Kristuksen nimen takia toisia meistä tapetaan ja kaikki tulevat vihaamaan meitä Jeesuksen nimen tähden. Onko se pidemmällä vai kaukana, sitä en tiedä, mutta itse uskon, kun katselen aikain merkkejä ja mihin esimerkiksi laiton menossa, niin uskon, että se ei kuitenkaan kovin kaukana se aika ole. Ja nyt tässä on se syy, minkä takia mä näistä en niin. Nämä ei ole kaikkein miellyttävimpiä asioita opettaa, koska mä en halua, olen rukoillut, että Herra, anna minun tuoda toivon sanoma näiden kaikkien vaikeiden jakeiden keskeltä. Nyt Paavali sanoo Efesolaiskirjeessä, luvussa 6. Seuraavasti meille tutut jakeet. Lopuksi, vahvistukaa Herrassa ja Hänen väkevässä voimassaan. Paavali sanoo, vahvistukaa Herrassa ja Hänen väkevässä voimassaan. Nyt miten me voidaan siis kestää kaikki se, mikä on tuleva? Miten me voidaan mennä eteenpäin, että meillä olisi rauhaa? Meidän tulee ensinnäkin vahvistua Herrassa ja Hänen väkevässä voimassaan. Pukekaa ylläni Jumalan koko taisteluvarustus, voidaksenne kestää paholaisen juonet. Emmehän me taistele verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia ja henkivaltoja vastaan. Tässä, pimeyden hallitse, tässä pimeydessä hallitsevia maailman valtioita ja taivaan avaruuden pahoja henkivaltoja vastaan. Ottakaa sen tähden ylläni Jumalan koko taisteluvarustus. Koko taisteluvarustus. Ja huomaa Jumalan taisteluvarustus. Niin, että voitte pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaiken ne pysyä pystyssä. Mä haluan jatkaa nämä, lukea nämä meille muistutuksessa. Mikä, mitkä kaikki asiat kuuluu Jumalan taisteluvarustukseen? Seisokaa siis kupeet totuuteen vyötettyinä. Ensimmäinen on totuus. Meidän pitää pitää totuus vahvasti meidän kupeillamme. Pukeutu, pukeutuneena vanhurskauden haarniska meidän tulee pysyä Kristuksessa. Siis jos me haluamme säilyttää ja saada rauhan näinä vaikeina aikoina, näinä lopun aikoina. Jos me haluamme selvitä voittajina perille, meidän tulee pysyä yksin Kristuksessa. Se on ainut, mitä meidän tulee tehdä. Muistatte, mitä Jeesus sanoi Johanneksen evankeliumissa luvussa 14 vai oliko 15? Pysykää minussa, niin minä pysyn teissä. Siis ehto sille, että Jeesus pysyy meissä, on, että me pysymme hänessä. Ja tiedättekö, tästä on helppo meidän puhua teologisesti. Mutta Jeesuksessa pysyminen tarkoittaa sitä, että me pysymme hänen armossa ja totuudessa. Johannes sanoo evankeliumissaan, että hän oli täynnä armoa ja totuutta. Paulin kanssa juteltiin eilen sitä, että nämä on semmoiset kaksi ominaisuutta, mitkä on täysin mahdottomia yhdistää keskenään ihmiselle itselleen. Se on mahdottomuus. Sinä et voi olla täynnä totuutta ja täynnä armoa. Mutta Kristuksessa se on mahdollista. Kristus oli täynnä armoa ja totuutta ja hän sanoi, pysykää minussa, niin minä pysyn teissä. Ja näin meillä myös pysyy vanhurskauden vaharniska yllä. Olkoon kenkinä jaloissa ne alttius rauhan evankeliumia kohtaan. Meidän tulee muistaa, että yksi sotavarustuksessa on se, että me olemme aina valmiita kertomaan, mihin meidän uskomme perustuu. Me olemme aina valmiit kertomaan ja julistamaan rauhan evankeliumia. Ottakaa kaikessa uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palavat nuolet. Ottakaa myös pelastuksen kypärä ja hengen miekka, joka on Jumalan sana. Tiedättekö, tänä päivänä näkee paljon miakattomia sotilaita. Siis sotilaita, jotka lähtevät sotaan ilman miekkaa, ilman hengen miekkaa. Ja semmoiset sotilaat tuskin palaavat elävänä takaisin. Sen takia me tarvitsemme hengen miekan, joka on Jumalan sana. Meidän täytyy käyttää Jumalan sanaa siellä, missä me olemme ja siellä, missä Herra meitä johdattaa. Meidän täytyy vastata vihollisen palaviin nuoliin, taistella vastaan Jumalan sanalla. Tämä on ehdottoman tärkeää. Sen takia haluan rohkaista opettelemaan. Itse on esimerkiksi opetellut sitä, että mä puhun monesti itselleni ääneen Jumalan sanaa vaikeissa hetkissä. Olen opetellut ulkoon Jumalan sanaa. Kaikkea ei tietenkään ikävä kyllä voi muistaa, mutta sitä nyt mitä meikäläisen kapasiteetilla voi. Ja mä julistan sitä itselleni. Mä julistan sitä vaikeissa tilanteissa niin, että minun sydämeni kuulee sitä ja henki yhtyy siihen ja antaa voimaa. Tässä on meille avaime, tässä on meille Välineitä, varustuksia, millä me voidaan kestää pahana päivänä. Jakeessa kymmenen, Jeesus sanoo, silloin monet luopuvat, ilmiantavat toisensa ja vihaavat toinen toistaan. Me tullaan menemään aikaan, veljet ja sisaret, kun monien rakkaus kylmenee laittomuuden lisääntyessä. Ja Jeesus sanoi, että tulee aika vielä täällä Suomessakin, kun meidät voidaan ilmi antaa. Ja itselleen tämä ei ole enää vaikeaa ymmärtää nyt esimerkiksi koronan myötä ja ylipäätänsä kehityksen myötä, joka tapahtuu maailmalla. Siis tulee aika, jolloin meidät, jotka seisomme, huomatkaa, tämä on tärkeä asia ymmärtää. Meillä, jolla on Jumalan koko taisteluvarustus päällä, meidät voidaan ilmiantaa. Jos ei sinulla ole totu, totuuden vyötä kupeella, niin sinä et ole uhka viholliselle. Sinua ei tulla vihaamaan Jeesuksen nimen tähden. Jos et sä käytä hengen miekkaa, niin sun annetaan kyllä olla rauhassa. Mutta jos sinulla on koko taisteluvarustus, sinua tullaan vihaamaan. Ja vielä tulevat lait menemään siihen, että sinut voidaan myös ilmiantaa. Ja minut voidaan ilmiantaa. Ja mä en halua sanoa näitä pelotellakseni. Jeesus ei koskaan pelotellut, eikä hän kiusaa ketään, sanoa raamat vaan uskon, että Jeesus kuitenkin nämäkin vaikeat asiat, jotka on meille ikäviä kuulla, sanoi rakkaudesta meitä kohtaan. Hän ei tehnyt sitä kauheata temppua että hän kertoo vain hyvistä asioista ja ruusulla tanssemisesta, mutta olisi jättänyt pois myös ne ikävät asiat. Mm. Ja sitten kun seurakunta joutuukin kohtaamaan kauheat vainot tai muuta, mitä siis, siis valtaosa seurakunnista maailmassa joutuu parhaillaan, niin sitten oltaisiin, ihan hetkinen, mistä tää, tuli. kukaan ei kertonut meille tästä, ja meillä ei olisi koko taisteluvarustusta. Mutta jos nämä meille, jotta me nyt rauhan aikana me varustaisimme itseni, itsemme sotaan varten. Mä haluan ottaa yhden esimerkin Jeesuksen vertauksista, mikä on liittyy nimenomaan tähän ja liittyy nimenomaan varustautumiseen. Luukkaan evankelmista 14. Täällä Jeesus kertoo vertauksen opetuslapseuden hinnasta. Eli Luukas 14. kestää 25 eteenpäin. Jeesuksen mukana kulki suuri joukko ihmisiä. Hän kääntyi ja sanoi heille: Jos joku tulee minun luokseni eikä vihaa isänsä ja äitiään, vaimoaan ja lapsiaan, veljään ja sisariaan, jopa omaa elämäänsä, hän ei voi olla minun opetuslapseni. Joka ei kanna ristiään ja seuraa minua, ei voi olla minun opetuslapseni. Nyt alkaa hyvin hyödyllinen vertaus. Jos joku teistä aikoo rakentaa tornin, eikö hän ensin istuudu laskemaan kustannuksia nähdäkseen, onko hänellä varoja rakentaa sen valmiiksi. Sillä jos hän laskee perustuksen, mutta ei kykene saamaan rakennusta valmiiksi, niin kaikki, jotka sen näkevät, alkavat pilkata häntä. He sanovat, että tuo mies ryhtyi rakentamaan, mutta ei kyennyt saamaan valmiiksi. Tai jos kuningas lähtee taistelun toista kuningasta vastaan, eikö hän ensin istuudu harkitsemaan, pystyykö hän kymmenellä tuhannella miehellä kohtaamaan sen, joka tulee häntä vastaan kahdella kymmenellä tuhannella. Ellei hän siihen pysty, huomatkaa. Hän lähettää lähetysten kysymään rauhan ehtoa toisen ollessa vielä kaukana. Niinpä yksikään teistä ei voi tulla minun opetuslapseksi. Opetuslap ei voi olla minun opetuslapseni, ellei hän luovu kaikesta, mitä hänellä on. Jeesus kertoi meille siis myös nämä ikävät asiat, jotta me laskettaisiin hinta. Jotta me pysähdyttäisiin alas Katsottaisiin, mitä Jeesuksen seuraaminen maksaa. Ja katsottaisiin, tarviiko meidän lähettää rauhanehto, pyytää, vielä kun vihollinen on kaukana. Itse mulla tämä tapahtui, tämän hinnan laskeminen tapahtui noin kymmenen vuotta sitten, kun Pyhä Henki otti minut kiinni ja pisti minut näiden sanojen äärelle laskemaan hinnan. Olenko minä valmis seuraamaan Jeesusta? Kun vastassa on minua paljon, paljon väkevämpi ja suurempi joukko. Ja kun hintana voi olla oma elämä. Ja tiedätkö, minä jouduin silloin tekemään sen, mitä Jeesus tässä kehottaa tekemään niille, jotka eivät kykene kohtaamaan. Minä nostin kädet ylös sanoin, minä en uskalla enkä pysty, Herra, auta minua. Tahdon kyllä kohdata, mutta ilman sinua en pysty. Minä en kykene kohtaamaan tätä vihollisjoukkoa, koska se on liian pelottava, liian suuri. Auta. Ja siitä alkoi minun elämässä noin kymmenen vuoden ajanjakso, kun Herra alkoi vahvistamaan minua hänen armossa ja totuudessa. Ja tänä päivänä mä voin sanoa, että mä en pelkää. Se ei tarkoita sitä, älkää ymmärtäkö väärin. Minulla on rauha, minulla on se rauha, että mitä ikinä tuleekin eteen. Mitä ikinä täällä Suomessakin vielä tapahtuu, mitä ikinä se hinta onkaan minun kohdallani laskettu, niin Herra Jeesus on mun kanssa. Hän ei koskaan anna mulle enempää, mitä mä voin kestää. Oli sitten minun tieni miekan tulen tai vankilan kautta, mutta hän on siellä mukana. Eikä hän anna ikinä meille enempää, mitä me voidaan kestää. Mutta tiedätkö minun kohdalla se, että mulla on tämä rauha, siinä kesti kymmenen vuotta. Haluan antaa teille esimerkki, miten todellista kamppailua jouduin käymään sen jälkeen, kun laskin hinnan. Oltiin kerran Johannan kanssa, tässä oli useita vuosia aikaa. Oltiin elokuvateattereissa, oltiin varmaan just menty naita ensimmäisiä avioliittovuosia. käytiin katsomaan semmoinen elokuva kuin 12 Years of Slave, 12 vuotta orjana, jos satutte muistamaan semmoisen elokuvan kuin tuli. Ihan varmasti hyvä elokuva, mutta siinä oli semmoisia pahoja kidutuskohtauksia tai semmoisia. Ne pisti mulla niin voimakkaat pelot päälle, että mä joudun sanoa Johannalle siellä keskellä, että mun täytyy lähteä pois. Mä en pysty enää katsomaan tätä ja mä lähdin sieltä elokuvateatterista pois. Niin todellista oli minulle sen hinnan laskeminen ja niiden kustannuksien laskeminen, jonka Jeesus multa silloin kysyi. Ja sen takia mä haluan kysyä sulta tänään, että ootko koskaan pysähtynyt paikallesi laskemaan kustannukset? Oletko sä näiden jakeiden äärellä koskaan todella pysähtynyt Herran edessä ja laskenut kustannukset. Jos et ole, niin kehotan tekemään sen. Koska muuten on todella suuri vaara, että sä et koskaan pääse perille. Sillä Jeesus sanoo, että silloin monet luopuvat. Minkä takia? Koska ne ei ole koskaan laskeneet kustannuksia. Ne ei ole pysähtyneet. He ovat täysin varustautumattomia koko Jumalan taisteluvarustuksella. Ja silloin he luopuvat ja ilmiantavat toinen toisiaan näin tulee tapahtumaan, koska Jeesus sen sanoi. Sen takia mä uskalla niin varmasti sanoa, koska minä uskon, että kaikki mitä on kirjoitettu tulee tapahtumaan. Ja se mistä Toni meille puhui, minun rauhani minä annan teille. Rauhan minä jätän teille, minun rauhani minä jätän teille. En anna niin kuin maailma antaa. Älkää onko levoton, Älköönkä pelätkö. Tämä ei ole mahdollista, jos me emme pysy Kristuksessa. Tämä on mahdollista ainoastaan, kun me pysymme Kristuksessa, niin hänen yliluonnollinen rauha saa alkaa hallita meitä ja täyttää meidän sydämiemme. Ja hän tehköön sitä jokaisen meidän elämässä, jotka huudetaan avuksi Herran nimeä. Jotka olemme laskeneet tai haluamme laskea kustannukset ja toteamme, ei pelkuri ole, mutta sinä olet rohkea. Anna voima. Sitä tarvitaan. Me tarvitsemme sitä tulevina aikoina. Jakeet 11-13. Ja nyt Jeesus muistuttaa uudestaan vääristä profeetoista. Monta väärää profeettaa nousee ja he eksyttävät monia. Ja koska laittomuus lisääntyy, kylmenee monien rakkaus. Mutta joka kestää loppuun loppuun asti pelastuu. Huomatkaa, joka kestää loppuun asti pelastuu. Jeesus ei sano, että jos juokset maratonin viimeiselle neljännekselle saakka pelastut. Jeesus että jos juokset maratonin loppuun saakka maaliviivalle, sitten sinä pelastut. Sen takia nämä on niin tärkeitä jakeita meidän ymmärtää. Ja nämä on niin tärkeitä jakeita ymmärtää nyt, kun meillä on rauha. Että me emme turvaudu ja tukeudu vääränlaiseen valheelliseen rauhaan. Ja nyt haluan ottaa esimerkin siitä, mitä väärät profeetat julistavat teille. Jeremiassa, luku 13, jakeesta 10. Tämä on äärimmäisen hyödyllinen tärkeä tieto meille, mitä väärät profeetat julistaa meille tänä viimeisenä tuntina, tänä viimeisenä päivinä. Luvusta 10, mitä mä sanoin, jae. Luku 13 ja 10. Kiitos. Onko nyt merkannut täällä väärin? Oh, on, taitaa ollakin luku 3. Mä varmaan merkannut vähän itse, kun ei täällä nyt Mä haluan nyt etsiä se. mulla on täällä ollut, Mä oon merkannut väärin. Mä haluan sen äkkiä nyt etsiä. Siellä sanotaan, jos joku sattuu muistamaan, se sanotaan kutakuinkin näin. He julistavat rauhaa, vaikka rauhaa ei ole. Muistatteko tämmöisen sanan? Eli Jeremia puhuu vääristä profeetoista, ja sen voin se varmasti sanoa, että jostain täältä se löytyy. Mä, nyt vaan, mä en mennyt muistiinpannut, että mulla mulle väärin. Mutta jostain sieltä löytyy, kun Jeremia puhuu vääristä profeetoista. Sanoi, että he julistavat rauhaa, vaikka rauhaa ei ole. Ja mitä rauhaa ja mistä rauhasta Jeremia puhuu? Minä uskon, että Jeremia tarkoittaa, ja tässä ennustetaan siis seurakunnalle tulevaa vainon aikaa. Siis ne profeetat, jotka julistavat kaikki hyvin. Ruusuja on edessä. Kaikki tulee menemään paremmin päin. Ovat vääriä profeettoja, koska Jeesus sanoi toisin. Jeesus sanoi, että ei tule menemään. Vasta kun hän tulee takaisin, sitten kaikki muuttuu. Mutta sitä ennen ei seurakunnalla tule olemaan rauhaa. Ja jos meillä on Jumalan armosta näitä lyhyitä hetkiä, rauhanjaksoja, niin nämä ovat niitä aikoja, kun meidän tulee valmistautua sotaan. Muistatte Suomen ehkä noin kymmenen, varmaan reilukin vuotta sitten, mitä tapahtui Suomessa ja varmasti ympäri Skandinaaviaan. Ruvettiin puhumaan aseista luopu tai piristettiin varuskuntia alas ja ajateltiin, että no eihän tässä ole enää mitään hätää, diplomatia voittaa aina eikä Venäjästäkään ole enää mitään uhkaa. Hetkisen jälkeen. Mäkin muistan, itse asiassa joskus juttelin joku miehen kanssa, mikä piti mua aivan naura mulle ihan päin naamaan, kun mä puhuin, että on se nyt ihan hyvä varautua, että se sotakin joskus voi tulla sieltä. ja, ja mitä tapahtui vähän aikaa sen jälkeen? Putin alkoi pullistelemaan lihaksia ja ne puheet loppu täysin. Ja sitten alkoi taas varustautuminen. Meidän ei tule olla tyhmiä neitsyitä. Siis tyhmiä morsiammia, jotka lähtee sotaan ilman öljyä lampuissa. Meidän tulee varustautua nyt, kun on rauhan aika. Mulla on itselle, haluan ottaa vielä Jeesuksen omista sanoista ja opetuksesta erittäin terveen suhtautumisen lopun aikoihin. Sen lopun aikoihin myös suhtauttaa monesti hyvin väärällä tavalla ja hyvin epäraamatullisella tavalla. Eli tavalla, jossa meidän ajatukset ja, ja katse kiinnittyy vain kaikkeen siihen tuskaan tai ahdistukseen, mistä Jeesus puhuu. Kaikkeen vainoihin tai muuhun. Ja me unohdamme pitää katseen Kristuksessa. Tai sitten toinen epäraamatullinen suhtautuminen on, että me sulimme pois kaikki ne haastavat asiat. Puhumme vain armosta ja rakkaudesta ja kaikesta kivasta ja mukavasta. Mutta Jeesus antoi meille äärimmäisen tärkeän lopun ajan. Ohjeen, miten suhtautua, miten katsoa ja elää lopun aikoja. Tätä viimeistä tuntia, luvussa 15. Jakeet 20-21, Johannes 15, 20 21 Totisesti, totisesti minä sanon teille, että joudutte itkemään ja valittamaan, mutta maailma iloitsee. Te joudutte murehtimaan, mutta teidän murheenne muuttuu iloksi. Ja nyt huomatkaa minkä takia. Kun nainen synnyttää, hän tuntee tuskaa, koska hänen hetkensä on tullut. Mutta kun hän on synnyttänyt lapsen, hän ei enää muista ahdistustaan sen ilon tähden, että ihminen on syntynyt maailmaan. Siis huomaatteko Jeesus haluaa piirtää meille sen, mitä Paavalinkin sanoi, että nämä, tämä hetken kestävä lyhyt ahdistus ei ole mitään verrattuna siihen kirkkauteen, joka on tuleva, kun Herra Jeesus ilmestyy ja kun me saamme nähdä hänet kasvoista kasvoit. Ja sen takia meidän tulee pysyä Kristuksessa, jolloin hänen armo ja totuus koko aika piirtää meidän katseen, meidän silmiemme eteen Kristuksen niin kirkkaana, niin mahtavana, armollisena, niin voimallisena, että mikään ei voi pysäyttää meitä kulkemasta hänen suoraa tietä. Mikään ei ole verrattavissa siihen kirkkauteen, mikä meillä on silmiemme edessä. Ja näin me tiedämme, niin kuin nainen tietää, minunkin vaimoni on se kaksi kertaa tehnyt, että hän on halunnut käydä ne kivut läpi. Minkä tähden synnytyskivut, koska hän tietää, että kun poika syntyy maailmaan, ilo on niin paljon valtavampi, että se kivut unohtuu siinä samassa hetkessä. Tiedätte, että olette olleet katsomassa sitä vierestä. Samaan lailla Jeesus sanoo, pitäkää minut kirkkaana teidän edessänne. Niin silloin te voitte mennä läpi niistä kivuista, kun te tiedätte, mitä odottaa. Se on ainut tapa ja ainut terve suhtautuminen lopun aikoihin ja ainut tapa päästä perille. Että Kristus saa yhä kirkkaamman muodon meissä ja meidän silmiemme edessä. Hänen valtakuntansa suuruus, hänen kunnia ja armonsa. Sitten vielä viimeinen jae, eikä suinkaan kaikkein vähäisin. Tämä valtakunnan evankeliumi julistetaan koko maailmassa todistukseksi kaikille kansoille ja sitten tulee loppu. Nyt Jeesus antaa vielä jokaiselle meille ohjeen siitä, miten me voimme olla jouduttamassa hänen tuloaan Herran päivä. Ja tämän takia koko taisteluvarustukseen kuuluu alttiuden kengät rauhan evankeliumia kohtaan. Siis sinut on kutsuttu jouduttamaan Herran päivää sillä, että kun lähdet nyt noista ovista ulos ja menet sinne, missä Herra sinua töissä tai opiskeluissa tai ehkä vanhainkodeissakin, onko täällä niin, niin, niin vanhoja ihmisiä, mutta missä ikinä onkaan, että sinulla on alttiuden kengät kertoa ja viedä eteenpäin Jeesuksen evankeliumia. Näin me joudutamme joka päivä ja tässä viimeisenä, viimeisenä tuntina hänen tuloaan, sillä se täy, evankeliumi täytyy viedä kaikkialle maailmaan. Se täytyy viedä myös vanhainkoteihin. Se täytyy viedä kaikkialle ja hän käyttää meitä siinä, jos me haluamme olla käytössä, jos me puemme koko varustuksen päälle. Mutta jos meillä ei ole alttiuden kenkiä, niin ei hän voi käyttää meitä. Tähän mä päätän lyhyellä rukouksella vielä. Kiitos, rakas taivaan Isä, sun suuresta armosta. Ja mä pyydän, että sä Herra antaisit sun armon lisääntyä minun ja jokaisen meidän yllä, jotka odotetaan Herraa. Anna meille Herra taivaasta pue ja varusta meidät koko taivaallisella sota-asulla. Ja pyydän, että sä kasvatat meitä sun armon tuntemisessa niin, että ei mikään voi horjuttaa meitä sinu pois sinusta. Siltä kalliolta, johon saat meidän jalkamme asettanut. Sun armosta ja sun totuudesta. Herra, sun nimi olkoon ylistetty aina ja ikuisesti. Aamen.